mestaruuskisat polkupyörä Polossa. Vuosi on 2011, joka on samalla vuosi, jolloin ensimmäisen kerran tällaisia pelejä järjestetään. Meillä on kaksi joukkuetta nyt finaalissa. Mä tiedän, että molemmat joukkuet on odottanut turnausta ja voittanut paikkansa finaalissa. Me tullaan tähän Harri vielä. Ennen joukkueen esittelyitä haluan tässä vaiheessa sanoa kiitoksia meidän sponsoreille. Mopot, Kystings International, Purjespäki, Pudot Collective, Jodiski, Pagamu. Joka on perustettu tukemaan suomalaista polkupyöräpolkua. Hyvin tukee. Erityinen kiitos. Netille ja varsinkin sen mittavalle yhteisölle, jota ilman tämä ei myöskään olisi ollut mahdollista. Olen itse ollut tässä koordinoimassa muutama asiaa hieman liittyen tähän turnaukseen. Mutta olisin tätä turnausta ei olisi voinut vaan erittäin monen ihmisen on tarvinnut haluta tätä turnausta ja sen takia se on täällä. Joo. Pelataanko? No niin. Lopetetaanko löpinä? Joo. Finaalipeli käyntiin. Elikkä. Koripallokentän päässä. Dets. SHW! SHW edustaa Helsinkiä. Esa! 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 Ja täällä viheralue päädyssä suoraan Tampereelta. Tampere! Alo! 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 Tre Kronor. Alo, Vasili. Ja pelaajista ensimmäisenä vasemmalla Kihta. Ja keskellä Eli lapset, varokaa sormia siellä aidalla.
Hyvä Pekka! Hyvä Pekka! Kynä kaikki! Hyvä Pekka! Nyt on pois pelistä. No niin. Rope! Pekka taistelee. Hyvä Mikko! Hyvä Pekka! Heto vaan! Hyvä Mikko! Paikalle! Tampere!
SHW! SHW! Par contre, il y a un russe qui part, mon gars, là, c'est tout. Tout. Olli sun on. Mä sanoin. Mies ulottuu. Jos on nimi ulottuu. Tulee. Tulee memlä. Vanhakin oli uutta. Uutta peli. Noni. Hyvä! Hyvä! Liekkaa! Liekkaa! Oli jalka irti. Mut ei saa jatkaa peliä. Ole hakee! Yes! Missä ei saa? Veto! Hyvä! Veto! Niin. Kars tulee! Veto, veto! Päästä vetää kaukaa. Ei! Ouais mais d'un côté 1 contre 3 c'est chaud. Faut y aller pour la balle 1 contre 3 si tu veux pas faire. Les mecs ils sont tellement forts. Ouais. Ah mais tu peux. Va où est ça? Ça monte à 2-2. Ja pyörä metsään kaatuu kuukautta.